Tiistaita vaan. Tuli taas mukavaa postia. Mukavaa postia tuli, joo saatana. Nyt se sitten tuli tähänkin tämä saatanan DNA. Tai tulee. 10 megan. Ei tästä mulle ole vittuukaan hyötyä. Kun on vielä määräaikainen oma laajakaista, saatana. Että haistakaa vittu. Eikä tää siihen vaikuta mitenkään. Modemi en tarvi kylläkään. Kaapeli, modeemi, vittu joo. Ei tarvi. Täällä lukee, jos käytössä ne on. Mikäli voi hankkia sen. Joo, 72 euroa maksaisi uusi. Vittu joo. Saatana. Ja tällaista taas. Eipä tästä taas köyhä. Köyhä hyödy vittuukaan tästäkään, kun ei sit vissiin pysty irti sanoa Saunalahden liittymään saatana millään perkele. Ainakaan vuoteen muistaakseen. Tei maha mitään, saatana. Taas iso saatana näihin tunnelmiin. Tommonen on juu. Elison Saunalahden liittymä. Vittu, se on vielä ratana reilun vuoden ainakin. Määräaikain perkele. Millähän vitulton sais purettua. No ei se nyt tässä köyhyydessä paljon tunnu. Saishan tol kaljalaatikon, saatana. Tolkin rahalla. Joo, tällaista. Mitäs muuta täältä tuli vittu? Tervehdys, tervehdys. Vuokratkin taas nousee, joo näköjään. Mitäs toi meinaa, saatana? Nykyinen 2 megan yhteys tulee napautumaan 10 megan yhteydeksi marraskuun. Ei kun toi liittyy tohon samaan, saatana. Joo. Sitten kyllä muista paljon tuo Elisan liittymän nopeudeta. Ei se aika hidas on, saatana. Nyt just YouTubea kattelee, mutta ei sillä mitään upata. Puhelin on sitä varten. Tällästä! Tänäihin tunnelmiin.